Oletko vuokranantaja, kiinteistön huoltaja tai hallinnoitko vuokrahuoneistoja, kiinteistöjä, virkistysalueita tai muita kohteita yksin tai tiimissä? Onko kohteidesi dokumentointi ja seuranta sekaisin eri järjestelmissä, sähköpostissa, mapeissa, postit-lapuilla tai omassa päässäsi? Oletko ajan tasalla tehtäviesi ja tiimisi töistä? Nosta kohteidesi seuranta, tehtävien hallinta ja kommunikointi uudelle tasolle. Säästä selvää aikaa ja rahaa palvelulla, jonka otat käyttöön ilmaiseksi, jos sä et maksa turhasta, joka on yksinkertainen ja helppo käyttää. Flatkossa hallitset kohteitasi yhdessä palvelussa. Selaa kohteen historiaa, kuten merkintöjä ja kommentteja, sosiaalisesta mediasta tutulla aikajanalla. Tarkastele kohteen tietoja mobiililaitteellasi paikan päällä tulostamallasi QR-linkillä tai avaamalla kohde Flatkosta, missä tahansa. Silloin, kun sinulle sopii. Lisää kohteillesi merkintöjä, kuvia, dokumentteja, vuokrasopimuksia, tehtäviä ja vika-ilmoituksia. Tiimisi jäsenet ja vuokralaiset voivat luoda merkintöjä ja vika-ilmoituksia. Kun vuokralaisesi tekee vika-ilmoituksen, sen näkevät kaikki keskeiset henkilöt. Flatkossa he voivat lisäksi seurata tehtävän edistymistä ja käydä siihen liittyvää keskustelua. Toimiva ja avoin kommunikointi tekee niin työstä kuin asumisesta miellyttävää. Lisäksi se säästää sinulta aikaa ja rahaa. Tutustu palveluumme osoitteessa flatko.fi ja aloita käyttö jo tänään. Veloituksetta.